No niin, morjesta pöytään taas. Nyt mä ajattelin tehdä tosi pitkästä aikaa täytettyjä lettuja. Ja aloitan nyt vaikka sitä täytteen teosta tässä. Ja laitan sen sitten tuonne jääkaappiin maustumaan yön yli, niin sitten vähän huomenna pääsee paistamaan letut ja täyttämään ne. Elikkä mulla on nyt sitten tässä, ajattelin täyttönä käyttää metwurstia. Pilkon sitä. Sitten mulla on täällä paprikaa, sipulia. Ja tässä on tämmönen puolikas purjosipuli, niin senkin mä pilkon sinne sitten. Sitten tuore juusto, ruohonsipulilla maustettu tuore juusto. Ja vielä makua antama tomaattipyrettä. Näistä nyt ajattelin tehdä se täytteen sitten. Nyt katsotaan nyt mitä tästä tulee sitten. Siinäpä nyt sitten olisi täytettä. Tässä on paprika ja sipuli. Ja tässä purjo ja metwursti. Noin. Sitten mä voisin laittaa tässä kohtaa sinne suola. Ja pippuria. Näinpä näin. Sitten tämä tuore juusto. Tuore juusto sinne sitten. Noin. Sitten vähän jaa, mutta pitää sinne laittaa tätä tomaattipyrettäkin. Sitten on tämä perinteinen sekoitteluvaihe taas menossa. Sellaista täytettä siitä. Sitten tuli tässä vaiheessa. Tein muuta kuin terve menoa jääkaappi, niin siellähän se sitten maustuu. Maustuu mukavasti, että jatketaan sitten jossain vaiheessa homma. Joo, sitten tehdään tämä lettutaikina turpoaman myöskin. 5 desilitraa vehnäjauhoja, litra maito, 4 kananmunaa. Sitten ne tulee suolaa ja sokeria jonkun verran ja myöskin vähän öljyä. Että
näinhän se vettutaikina kai tehdään. Sillä tavalla. Sinne mittasin 5 desilitraa vehnäjauhoja ja pistäisin ne suolat. Ja ruokalusikallinen sokeria. Siinä olisi parit kananmunat. Siinä olisi toiset 2 kananmunaa. Yhteensä siis 4. Ojalan laskuopin mukaan. Sitten maitoa. Mä nyt en kaikkea sinne kerralla laita, vaan sekoitellaan välillä ja lisätään sitten. Sitten lisätään loput maidot sinne. Sittenpä vaan sekoitellaan huolella taikina, niin ei tarvitsisi jäädä tuonne tämmöisiä klimppejä yhtään, että tätä nyt hetken aikaa tässä sitten sekoittuu, niin jos mä saisin sen vaikka vielä sileäksi. Katsotaan. Kyllä se sitä sileäksi alkaa muuttumaan. Sitten lorausöljyä sinne myöskin. Noin. Siinäpä nyt olisi lettutaikina sitten valmiina, että laitan senkin tuonne jääkaappiin turpoamaan, niin sittenpähän saa lähteä siitä letun paistoon. Katsotaan eteenpäin. Sittenpä ruvetaan paistelemaan lettuja. Tämä taikina on nyt hyvin turvonnut ja ei siinä muuta kuin ankara letunpaistoa pannu kuumaksi ja voita pannulla. Joo, ihan kohta se alkaa. Ensimmäinen lettu yleensä aina menee, taikka ei onnistu, niin tehdään nyt se ensimmäinen tässä sitten ja toivottavasti sen jälkeen lähtee niin kuin onnistumaan. Sillä tavalla. Jokohan sen voisi kääntää. Eikä tämä hassumme ensimmäisestä letuksi. Aika mun mielestäni hyvin onnistui ensimmäinenkin. Ei tässä mitään. Tätä hommaa nyt jatkuu sitten tässä jonkun aikaa. Siellä on litra taikina.
Eikä sit jokunen lettu tule. Välillä tulee vähän dummempaakin lettua. Mä hiukan pienensin nyt tota lämpöä tuossa levyllä, että en ihan näin tummaksi tarvitse tulla. No niin. Sitten tota noin, niin ruvetaan täyttämään lettua. Olisikohan tuon verran täytettä per lettu sopiva määrä. Jotenkin näyttäisi, että se olisi varmaan ihan hyvä määrä. Sitten rullataan. Näin. Toinen puoli olikin vähän näköjään tummempi, mutta haitannanko tuo mitään. Sitten niitä ruvetaan vaan siirtelemään tänne puuan puolelle. Tältä vaan mä oon nämä muutkin tässä sitten meinaan tehdä. Katsellaan kohta eteenpäin. Siinä olisi nyt täytettyä letturullia, niin sitten mozzarella juustoraistetta vähän pintaan ja sitten tämä lähtee uuniin 200 astetta, varmaan semmonen 20-30 minuuttia, niin sehän sitten varmasti riittää. Noin. Se olisi valmiina lähtemään uuniin sitten. Siinäpähän se olisi nyt sitten täytetyt letut uunista ulos tulleena. Tällaiselta se nyt sitten näyttää. Joo, eipä siinä kai mitään, antaa hänen nyt hetken aikaa vetäytyä ja pistän sitten lautaselle vielä tossa. Joo, siinä olisi nyt täytettyä lettua sitten. Mä ajattelin siihen hieman tätä odelmahilloa. Se voisi olla aika tommonen hieno juttu tuossa lettujen päällä, tämä vattuhillo. Näin. Sitten vielä vähän vaahtoa siihen päälle. Näin. Eiköhän ala olemaan melkoisen hyvä annos. Tähän sopisi tietysti kahvikin aivan erinomaisesti, mutta mä nyt meinaan ottaa lasillisen maitoa kumminkin. Joo. Maistiaiset. Tällä tavalla. Hyvin sopi suolainen ja tällainen makea yhteen. Se on jo aikaisemminkin monet kertaa todettu, mutta todetaan nyt jälleen kerran. Sitten pieni herppy maitoa. Näin. Kyllä. Joo. Kyllä tämä tällainen
viikonlopun aloitusateria. Ihan paikallaan on tällainenkin. Kyllä tuosta se täytyy tuolla tekee tuosta niinku ruokaisempaa ja tuota erittäin hyvä tämä on, että kyllä tätä vaan voi suositella ihan kaikille. Joo, ei mitään. Minä jälleen kerran kiittelen teitä katselemisesta ja mukana olosta ja kaikkia hyvää alkavalle kesälle kaikille. Joo, hyvää viikonloppua ja kiitos katsomisesta. Moikka moi!